Blade Power Oy on perustettu 2002. Meidän ydintoiminta on metallilevyjen leikkaaminen ja jatkojalostaminen eli taivuttaminen, särmääminen, hitsaaminen. Me ollaan puhtaasti alihankintayritys ja meillä on työntekijöitä noin 35-40, jolla on kasvettu aika paljon. Toimitilojakin on 3 kertaa laajennettu ja koneita on tullut lisää ja toimintoja lisää. Asiakaskunta on hyvin laaja. Me tehdään ihan sairaalatuotteisiin asti, tehdään komponentteja, sitten tehdään laivoihin, juniin, traktoreihin ja rakennuspuolelle luonnollisesti. Me ei tehdä pelkästään mustaa terästä, me ei tehdä pelkästään ruostumatonta terästä tai alumiinia tai kuparia tai messinkiä, vaan me tehdään niitä kaikkia. Asiakkailla monesti ne voi tarvita samalle tilaukselle erilaisia komponentteja, niin se tekee siitä asiakkaan elämästä helpompaa, koska se kun se tilaa meiltä, sen ei tarvitse niitä monesta paikkaa ottaa. Henkilökuntahan pitää olla osaavaa ja motivoitunutta ja niillä pitää olla kykyä omaksua uusia asioita, koska maailma muuttuu. Ja sitten tulee nämä koneet seuraavaksi, että meillä on aina uusinta tekniikkaa, aina uusimmat työmenetelmät, että sillä pystytään erottua, että ei tehdä vanhoilla koneilla, ei vanhoilla tekniikoilla, vaan yritetään uusiutua niin paljon kuin on mahdollista ja oppia, että se on se meidän kilpailuetu, että vanhat tempot ei kanna kauaa. Meidän asiakkuuksissa paras on se, että pystytään ratkaistamaan asiakkaiden ongelmia ja tuottaa niille lisäarvoa kehittämällä niiden tuotteita ja valmistaa tehokkaammin. Yksi mielenpainuvin oli, kun aloitettiin uusi asiakassuudessa ja asiakas vastasi, että kumpa olisi löytänyt teidät ennemmin. Että mä koen, että se on yhteistyötä. Se vanhankantainen ajattelu, että alihankinta on vaan, että halvemmalla, se ei ole se juttu, vaan että yhteistyössä tehdään niitä tuotteita. Koska silloin se pääasiakaskin voittaa, kun se saa hyviä tuotteita oikealla laadulla oikeaan aikaan.